tapas Romeo yläasteen kouluretkel. Katseet kohtas hetkeksi, sit Romeo tajus, et se tuijottaa, ei saa irti silmiä tai illan silmiä kiinni, kun kävelee pitkin pilviä. Seuraavalla viikolla uskal soittaa Julialle, mut perheen toises puhelimessa sen faija kuuli kaiken. Opettaja, joka teki selväks tyttärelle, et leffa, johon Romeo pyys, ei tuu kyllä menee. Niin oli epätoivoisia, mut samalla onnellisia, kunnes Julian faija hoiti Romeo ongelmiin niin, et yks päivä reksi soitti vanhemmille. Niitten poika häiriköi ja parempi, et se vaihtaa kouluu ja paikkakuntaa, se tarvii hoitoa. Nää maikat funaa, vaikka oikeesti tarvii jotain aivan muuta. Pelkästään Julian, ei taivalt kuuta. Sä oot valo mun pimeydessäin, loistat kirkkaana edessäin. Ja aivan kun olisit lähellä, niin tunnen kätes kädessäin. Sun odotan vielä palavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Sun odotan vielä palavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Yhten ilta Romeon faija latas, poika pakka kamas, me ei tulla enää takas. Unohan rakkaat frendis, me suretaan kans, mut sun takias koko perhe muutetaan taas. Sinä iltana Romeo uskals koittaa soittaa Julia kännykkään noivaan, ne sopi tapaavansa ulkon, vaikka oli pakkast. Ja et Julia karkais kotoo ikkunasta, Romeo pölli faijansa autolainaa, et pääsis pian Julia luottaa tapaamispaikalle. Siellä Julia monta tuntia kylmäs odotti, kunnes lähti pettyneenä kyynel silmäs kotiin kohti. Juuri saamamme tiedon mukaan alaikäinen kuljettaja menehtyi vakavassa auto-onnettomuudessa hetki sitten. Liikkuva poliisi varoittaa autoilijoita mustasta jäästä. Sä oot valo mun pimeydessäin, loistat kirkkaana edessäin. Ja aivan kun olisit lähellä, niin tunnen kätes kädessäin. Sun odotan vielä palavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Sun odotan vielä palavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Invitation to everyone in every nation, but don't sleep, get
Jump, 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 move it all around. Jab, jab, da, da, stamp on the ground. Jump, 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 move it all around. Jumping all around. No moikka mutsi. Sellainen, viitsä se laittaa mulle vähän rahaa tilille. Okei. Moi moi. Okei, sä tarjot mulle avainnet sun kiesiin. Anna mulle aitoa, sä säädät tiesiin. Okei, sä tarjot mulle avainnet sun kiesiin. Et edetään rauhas, se ku otetaan aikaa. Niinkin keretään kauas, mut hetkes menetät sauvas. Jos pelata vigaat, vaikei olla sidoksis, ei silti pelata sikaa. Mennään perussetillä, me ollaan vaan ystäviä. Jos et on messistä, ei pelkästään yks hävii. Sun päätös rullaat sä, vai passaat sun chanssis. Mä oon tehnyt selväks, mulle passaa sun ässis. Vaikka me mennään, sä saadaan
like voodoo. Experience the power to behold, strong enough to make space unfold. I roll back with the signal that I'm ready. Nightmares, kinda like Freddy. Please to present the knowledge of the mind to make your dance intellect combine. It's time for the pro to go to work. Drop a bomb since you go berserk. Trancing, trancing, bugging like a mother while you're dancing. Just in case I'm something to get with. Why? Cause my ways are mystic. Huomenta. Se olisi lauantai 6. päivä huhtikuuta. Ja normaalisti sanoisin, että tuossa näkyy edellä kaikki viikon treenit, mutta nytpä ei näkynytkään. Ei tullutkaan perjantai-treeniä, kun ei ollutkaan perjantai-treeniä. Vähän yllättäen peruunta tuo perjantai-treeni, kun tuossa torstaina, kun olin salilla käymässä, niin tuli tuon Reneen kanssa juttu. Rene sanoi, että se on lauantaina menossa tuon Robuskymille semmoisiin salikisoihin. Ja sai houkuteltu minut sinne matkaan. Eli se onkin sitten yllättäen tänään kisapäivä. Puntari alkaa tuossa 1.5 tunnin päästä ja sitten siitä 2 tuntia eteenpäin niin alkaa kisaa. Siellä oli 2 painoluokkaa, oli alle 100 ja yli 100. Rene oli menossa siihen alle 100. Päätettiin, että me emme siihen yli 100. Ei olla sitten kisaamassa toisiamme vastaan. Semmoinen hauska juttu tälle viikolle. Saa nähdä, miten kisat menee ilman minkäänlaista valmistautumista, mutta ehkä sieltä jonkunnäköinen tulos saa. Jumissa on noin sisäreidet, että vetoa tulee olemaan vaikea, mutta ja penkistä ei ole mitään hajua. Silloin viikko sitten Oulussa se painoi ainakin aika paljon, mutta katsotaan. Ja kyykyssähän menen tosiaan. En ole kyykennyt isommilla painoilla kuin joskus muutama viikko ennen kisaa ja sitten kisassa ne mokaatut kyykit. Mennään katsoa, mitä sitten tulee ja millaisen tapahtuman ne on saanut järjestettyä. Se on tuossa Helsingissä tuolla Robuskym salilla. Ja vanha toi Golden Gymini sen tiloissa. En oo kisannutkaan koskaan aikaisemmin tälleen. Sitten kävisin aamupuntarille ja sitten menisin kisaamaan. Paino oli tossa äsken 103. Ja tosta kun se on aamupala ja juo jonkun verran, niin varmaan nousee sinne lähelle 105. Niin. Saa nähdä miten kulkee. Mutta ei tässä nyt tällä kertaa mitään ihmeitä. Palataan tuolta kisaa paikalta. Moro. Squat. Rack. Hyväksytty nostaa. Squat. Ja siellä. Rack. Press. Rack. Press. Työnnä. Rack. Oli Harri tarkasti. Sitten nauhasta ja tarkasti. Tempot pois. Down! Nousta hyväksy. Even on it, let me go. Exactly. Se on kovin homma.
kunnolla kiinni ja kiristä. Ja tiukaksi. Ja käännä, käännä, käännä. Tau. Hyväksytty nostoon. Ja vedä. Ja vedä, vedä. Käännä, käännä. Tau. Nosto hyväksytty. Hienoa. Tila vedetty ennenkin. Anna mennä. Mennään! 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 Kevyin! Nonni, se olisi edelleen lauantai. 6. päivä, mutta nyt on alkuilta. Kisat on käyty. Oli ihan hauskat salikisat. Tuli ihan ok tulos. Kyky aloitin hirmu varovasti. 2.90 ensimmäiseen kyykkyyn piti irrottaa semmosista jännistä koukuista, semmoista monontapaisista koukuista, joka ei kuitenkaan ole mono, mutta moni tietää, millaiset koukut on. Rekkiin saa semmoiset, että ne lähtee sieltä alta pois. Ne oli loppujen lopuksi ihan hyvätkin, mutta alkuun ne vähän jännitti. 2.90 tosiaan ensimmäiseen ja 3.20 toiseen ja 3.50 pistin kolmanteen ja kaikki hyväksytty ja penkin kanssa aloitin varovasti 105.5 ensimmäiseen, 162.5 toiseen ja 170 kolmanteen ja neki meni kaikki levy, voi kun haukatuttaa, täs syö ja käy pesulla. Sitten kolmanteen. Tai siis, no kolmanteen lajiin, eli vetoon. Aloitus 2.50, toiseen 2.75 ja kolmanteen oma ennätys 2.92.5. Pitkä arvo sitä, että laitanko 2.90 vai 2.95 vai 2.92.5. Siihen 2.92.5 päädyin ja sekin tuli ylös. 9/9 onnistuneet nostot ja oikein mukava vetoennätys ja kisaan paras nostaja. Kakkoseksi tuli toi Rene. Rene teki kans 9 onnistunutta nostoa ja viimeiselle veti 300 ja sekin oli Rene-ennätys kisaveto. Salilla se on se aikaisemmin vetänyt, mutta nyt veti kisoissakin. Tämä on kaikille poverilaisille tai meidän molemmille tosi hyvä kisa. Oltiin ykkönen ja kakkonen ja valitettavasti nostajamäärä oli sen verran pieni, että meidät jouduttiin pistää kaikki tavallaan samaa ja sitten pisteissä parhaat. Ainoastaan sai palkinnot, kun alun perin piti olla 2 painoluokkaa ja niistä molemmat palkita, mutta näin tällä kertaa. Mutta ei kai tässä kummempia. Maanantaina paluu taas normaaleihin treeneihin. Jatketaan matkaa tuonne kohti kesäkuuta. Kaikille hyviä treenejä ja kannattaa tulla noihin pikkukisoihinkin nostelemaan. Niissä on oikein mukava tunnelma monesti. Ei ole semmoista samanlaista jännitystä kuin noissa isommissa kisoissa. Paljon rennompi nostaa. Se rentous palkitaan sitten välillä. Juu, kaikille hyviä reenejä. Palataan taas varmaan viikon päästä. Moro!